Moi. Tänään mä ajattelin puhua lakoista. En niistä lakoista, jotka kasvaa tuolla suolla ja joita syksyisin poimitaan, vaan työtaisteluista. Nimittäin Nesteen porukat, siis Neste Oyj:n kaikki työntekijät, olivat menossa lakkoon. Tosin se tänään perjantaina sitten peruntui. Minkä takia he olivat menossa lakkoon? Parantaakseen omia työehtojaan, niin kuin yleensä lakoissa on tapana. Ei sen takia. Päinvastoin, heillä on voimassa oleva työehtosopimus, jonka mukaan työnantaja on sitoutunut maksamaan palkkaa tietyllä tavalla ja tietyn määrän, ja työntekijät ovat sitoutuneet niin sanottuun työrauhavelvoitteeseen, eli tekemään näillä ehdoilla sitä töitä. Eli he eivät olleet menossa lakkoon parantamaan omia työehtojaan. No minkä takia ne oli menossa lakkoon? No siksi, että ne vastustaa Suomen hallituksen, Sipilän hallituksen politiikkaa, tässä tapauksessa valtionyhtiöpolitiikkaa. Moni kuvittelee, että tällaiset lakot, kun on voimassa oleva työehtosopimus, ovat laittomia lakkoja. Mutta ei ne ole laittomia lakkoja. Eli Suomessa on sellainen lainsäädäntö, että vaikka olet sitoutunut työrauhavelvoitteeseen, eli sulla on voimassa oleva TESSi, niin sä voit mennä lakkoon, kunhan sun lakon syy ei ole omien työehtojen parantaminen, vaan esimerkiksi Suomen hallituksen politiikan vastustaminen, tai USA:n hallituksen politiikan vastustaminen, tai vaikka Pohjois-Korean hallituksen politiikan vastustaminen, tai mikä muu tällainen syy tahansa. Tämä on täysin laillista. Mä en voi käsittää, miten se voi olla laillista, että kun on voimassa oleva työehtosopimus ja on työrauhavelvoite, niin silti saa mennä lakkoon, jonka lakon seurauksena sitten kärsivät tietysti täysin viattomat yrittäjät, yritykset, mutta totta kai viime kädessä näiden yritysten palveluja käyttävät täysin viattomat ulkopuoliset, kansalaiset. Eli tällainen on meidän nykyinen lainsäädäntö. Mun mielestä se on aivan väärin. Mun mielestä lainsäädännön pitäisi olla sellainen, että silloin kun on voimassa työrauhavelvoite, on voimassa oleva TESSi, niin silloin ei voi mennä lakkoon. Jos haluaa osoittaa mieltään hallituksen politiikkaa vastaan, niin sille on kaikki muut mahdollisuudet. Voi mennä tuohon eduskuntatalon eteen heiluttamaan kylttiä, tai muulla tavoin osoittaa mieltään, oli sitten Suomen, Amerikan, Venäjän, minkä tahansa hallituksen politiikkaa vastaan. Mutta silloin, kun on voimassa olevat TESSit, silloin pitäisi niiden mukaisesti olla töissä, kun on kerta työrauhavelvoite. Tämä oikeastaan tällä kertaa. Moi!